Maailman muotivirtauksista poiketen kotimaisten raamojen mallit ovat kotoisen lämpimiä. Ja kuitenkin ne istuvat hyvin yhteen kansainvälisten raamojen värikkäiden kankaiden ja näyttävien linjausten kanssa. Syksyn trendinä laadukkaat leikkaukset, polvipituinen villapaita ja karvahattu. Syksyn viihdemallisto on retrohenkinen ja nojaa vahvasti 80-luvun kuoseihin. Kaulukset on avarrettu trendikkäästi korostamaan rentoa vaikutelmaa. Materiaali on likaa hylkivä. Dokumentit ovat syksyllä hyvin istuvia, mutta samalla ryhdikkäitä. Ompeleet ja brodeeraukset löytävät aiheensa kaukaisistakin kulttuureista. Malliston idea piilee ennakkoluulottomissa yhdistelmissä. Asusteet ovat käytännöllisiä, kankaat vedenpitäviä ja lämpimiä. Yllätyksenä mallistossa ovat mukana koulupuku ja lentäjän lakki. Asusteet näyttävät hyviltä myös suurten suomalaisten päällä.